Miten Dawn muistaa viimeisen päivän tapahtumista? Mitä on tapahtunut? Optimisti on kadonnut. Mä oon soittanut jollekulle. Me etittiin sitä. Taisin lähteä baariin johtolangan perässä. Rein. Vaikea muistaa. Jostain on tosi vaikea keskittyä tällä hetkellä. Pieniä palasia muistia putoilee. Ja niistä painavimpana tuntuu. Optimisti on kadonnut. Optimistin verta kadulla. Te etsitte. Mutta mitä sitten tapahtuu? Sä havahdut työpöytäsi äärestä. Sulla oli hirveän ehkä epävarma olo ja näin, mutta kun sä katot toimistossa ympärillesi, susta tuntuu, että sulla on joku voima. Sä oot jokin voima tuntuu olevan kuin tämä monoliittinen asia sinun ympärillesi. Tää toimisto, sun paikka, pitäisi sua pystyssä. Se tuntuu oudolta, nämä ajatukset vähän niin kuin tuntuu miltei kaukaisilta tämän marmorisen toimistopöydän tällä puolella. Onks mä Arasakan toimistolla? Sä oot sun toimistossa. Niin Arasakalla siis en vai... Hetkinen. Sä keskityt. Ja joo, siellä on niinku Arasakan kultainen logo seinällä. Puun lehdet, tai no, kuka sen näkee mitenkin, ne 3 palloa. Jostain syystä sä näet sen puun, jonka juuret kattaa maailman. Yritys, joka tämän maailman tulisi pelastamaan. Onko me Japanissa? Heitä concentration. – 17. Lakkia tuskin on latautunut vieläkään itään. Ei vielä. Hiton vaikea keskittyä, hiton ääni. Joo, sun pään halki leikkaa ääni, joku tunne. Se on vähän vaikea keskittyä. Susta tuntuu, että sä et ole Japanissa. Joo. Onko se toimistossa yksin? Tällä hetkellä olet. Ja kun sä käyt vähän pohtii tätä, niin sun puhelin soi. Sun holophone soi ja sun luotetun kumppani, ei se, josta olet huolissasi, eli ei optimisti, vaan hänen jälkeensä luotetuin kumppani soittaa sulle. Mä vastaan hyvin hämmentyneen. Vähän siis sellainen, että ei kaikkia ihan kohdallaan. Mut mä en tartu sit kiinni. Mä vastaan ja
Mä odotan, että Mike? Hei, mä oon töissä. Mä tiedän, mutta on tosi tärkeetä. Joo? Mä en tiedä miten mä sanoisin tän. Mut optimisti on kuollut. Ne pelkurit väijytti sen. Se kitu ja menehtyi. Mut sen se oli heikkona, mut mä Ja Decus Humanitilus. Joo. Vaan noppa tässä vaiheessa. Mitä sä tarkoitat? Miten se on kuollut? Ne väitti sen... ei voi olla. Mitä sä tiedät? Mitä tapahtui? Me otettiin kaikki voimavarat käyttöön. Mutta oli liian myöhäistä. Jos me oltais oltu varovaisempia alun perin. Jos te olisitte ollut varovaisempia. Että tässä kohtaa Donilta ote niinku kirpaa ja puhelin putoo kalahtaa sen pöydälle. Ja tulee vähän, että tää ei voi olla totta. Pystyis mä yrittää niin kuin mitään, niin kuin ymmärtämään ehkä, että tää kuulostaa oudolta. Miksi Mike tietäisi, että optimistilla on käynyt mitään? Se voisi olla se, koska niin kuin ensimmäinen mistä ehkä lähtisi tavallaan. Joo. Onko tää resistiä? Joo, se voisi olla aikaa. Ei hitto, tuo puhelin on tosi tärkeä. En mä voi pudotin sen, niin kuin nostan sen vähän tärkeämmin käsin sinne. Oot sä vielä siellä? Ja sulla kävi mielessä, että miksi Mike tietäisi tästä ja sä muistat. Te olitte käynyt klubilla ja Rein liittyi jotenkin asiaan ja sä muistit, että Mike auttoi teidän ekan keikan kanssa. Totta. Sen takia te pyysitte apua Mikelta. Niin se oli. Aivan. Mitä mä teen? Mä en ihan tiedä. Mä voin... Pitäisikö sun käydä lääkäristä tai jotain? Mä otan osaa. Joo. Mä suljen puhelimen. Suljet puhelimen. Ja sä vaivut epätoivoon. Joo, kädet painuu niin kasvoille siinä ja jää siihen pöydän ääreen. Mutta epätoivossa uusi tunne. Raivo. Viha. Kuka saatana tän teki? Sä alat fokusoitumaan.
sä alat miettimään. Ja se kasvaa. Ja ajatus, kuka tän teki? Minulle. Se tunne jää sulla päällimmäisenä ja tuntuu. Ajatukset menee sumuun. Aika kuluu. Sä vedät jokaisesta narusta, mikä sulla on. Sä pistät kaduille ihmiset. Sä pyydät korporaatiolta apua. Ja kun sä löydät syyllisen, mitä sä teet ensimmäisenä, kun sä saat tietää, missä he ovat? Mä en tiedä, kuka on syyllinen. Jos mä oon ite tarpeeksi vihanen, mä varmaan ilmoitan vaan niin mun tiimille, Judahille, Kanadalle, jonka olisi koko ajan pitänyt olla täällä. Mä ainakin sillekin vähän vihanen, kun se ei ollut täällä. Että meidän pitää kostaa tää. Ymmärrän. Ja sä pistät tiimille ja saat laittaa Kanadalle viestiä. Sä oot niin vihainen, niin sä vaan kutsut hänet luoksesi. Joo. Ja ilmoitan, mä oon tärkeä henkilö, mä vaan ilmoitan, että mä tarviin tän tiimin ja nyt se tiimi on mun luona. Se ei oo Zodiac. Se on ehkä kasvottomia, se on mustia kypäriä, kiiltäviä visiireitä, Arasaka-logoja. Vector-tiimi. Tiimi ottaa sanelun vastaan. Ja nämä ei ole pelkästään perussotilaita. Nämä on huippunsa viritettyjä tappajia henkisesti. Toisin kuin Kaneda, jolla on jotain henkilökohtaisia toiveita ja kuoleman pelkoa. Tämä tiimi on kasvatettu. Heidän ajatuksissaan on vain käskyt ja niiden toteutus. Todennäköisesti käsky on tuoda se, kuka on vastuussa mun luokse ja neutralisoida kaikki muu. Mä oon todennäköisesti ite mukana. Meressä ihmisiä aina, jolla ei ole kypärää. Ryhmät lähtee liikkeelle. Sä oot lähdössä liikkeelle. Mutta sun työ vaatii sut takaisin. Ja sä oot jo menossa sinne, mutta sä havahdut työpöydän äärestä. Sä et halua mitään enemmän kuin olla siellä. Mä odotan eri tiimeiltä kuumeisesti tietoa. Musta tuntuu, että mulla on joku tärkeä tehtävä täällä. Mutta samaan aikaan mulla on ehkä halu päästä pois tuosta ovesta. Tää on Ebonin toimisto, tai Dawnin toimisto. Kyllä. Osa susta hakee sinne, mutta Ebonin puoli tuntuu, että se on, se on kiinni tässä. Sulla on ajatus, että tämä puu, jonka juuret pitää maailmaa pystyssä, kaatuu, jos sä et olisi tässä toimistossa. Voinko mä yrittää repiä itteeni pois siitä? Ebony on muiden rakennelma. Ebony ei ole Dawnin itse tekemä. Se ei ole Amonin persona. Se on Arasakan luoma. Mahtavaa. Voit valita, sanotaan, sopivan skillin. Todennäköisesti Concentration Restore to the Drugs, mutta voi olla myös joku muu, jolla sä yrität psyykata itseäsi.
hassu ajatus. Mhm. Voinko käyttää omaa kieltä? Riitä. Aivan loistavaa. Omia juuria. Ei. Me ei ole enää Afrikassa. Joo. Sä haet sun juurista ja näin, mut susta tuntuu, että susta on revitty juurineen. Ja ehkä silloin vielä, Se oli 14 tulos, mutta joo. ei yllä difficultia, mut silti se saat voimaa, sä muistat kuka sä olit, mut siihen tulee ikävä, se niinku sattuu sun, koska kun sä muistat kuka yksilö oli, niin sä mietit, että Ebony Noire ei menettänyt ketään. Ja sä pystyt pakenemaan Ebony Noireen. Mutta heti kun sä menet Dawniin, sä vaan muistat menetyksen. Joo, mä ehkä Twin kautta yritin vielä mennä enemmän jopa Amondiin. Joo, siis oikein valinti. Joo. Itse asiassa sä kaivat syvemmältä. Sun päälliset niin sanotusti layerit. Sä tukeudut Ebony Noireen. Dawnissa on paljon kipua, mutta vielä syvemmältä löytyy Amondi. Ja sä saat noustua tuolista. Epätoivossani haron hiuksia ja huomaan, että mä en harokkaan hiuksia. Mun sormenpäät taktailit tuntee lähinnä niinku metallia, päänahkaa, lasia. Aivot, ei aivot. Kehittyneet teknologiaa. Ja mä nousen teitä tuolista. Sä nouset tuolista. Sä lähdet kohti ovea ja holopuhelin soi. Voinko mä yrittää todeta, että mulla ei ole holopuhelinta? Sun kädet lähtee kääntymään. Onko se holopuhelin pöydällä? Se on sun neurokortissa. Okei, joo. Aivan niin, aivan. Mä en tiedä miksi mä ajattelin, että se on niinku... Se saattoi olla aikaisemmin kädessä, mutta siis... Joo. Se sopisi siihen, joo. Nyt se on niinku... Nyt se on aivoissa suoraan. Holopuhelin soi. Kuka soittaa? Hän ei ole läheinen, mutta hän on luotettava. Eli ei todennäköisesti Zodiacista, mutta onko se tuntematon, onko se Judah, onko se joku muu? Mä veikkaan, että luotettava, mutta tuntematon olisi ehkä tämä... Minulla on muistiinpanoja. Doggy Madonna. Harvinaista, että soitit. Mutta tilannekin on poikkeuksellinen. Me saimme heidät. Heidät kaikki. Kiitoksia Doggy Madonna. Helpottavuuden. Ja niin kuin tuntuu, että tulee helpotuksen tunne, siis koko kehovaltainen helpotuksen tunne. Ne vastaan se ehkä kuitenkin yrittäisikö se taistella? Joo. Dawn on kuitenkin intellektuaali ja detached siinä suhteessa, että niin soittaisiko Dream oikeastaan tämmöisestä? Voit heittää deduction. Se kuulostaisi tosi oudolta. Mutta huomioon ottaen se Wetwork-tiimi, jonka sä revit,
tätä asiaa hoitamaan, niin tavallaan se kävisi järkeä, että Doima olisi oversightannut sen. Teillä on kuitenkin aina torstaisin ne jutut. Kiitos. Kiitos tiedosta. Odotan ohjeita. Kuka se oli? Kysyin itse asiassa ennen kuin kysyin, odotan, kuka se oli? Se oli optimistin se oli perhe, jota vastaan optimisti rikkoi. Meillä on heidät kaikki. Liitä itsesi virtuaalitodellisuuteen. Pääset mukaan tilanteeseen. Minä käskystä. Ja me liityn virtuaalitodellisuuteen, mutta me yritän pysyä pystyssä. Meidän hetken aikaa asiat on epäselviä näin. Ja sähköinen maailma piirtyy sen ympärille ja sinne alkaa piirtymään hahmoja. Sä näet tämän sun kasvottoman tiimin. Sä näet, että heidän edessään on 5 ihmistä. Tunnistatko niitä mitenkään? Se on tosi vaikea. Tavallaan tää on... Onko semmoista pistepilvikuvaa, semmoista mustaa pisteitä, outline? Ja kun sä katot, niin niihin tavallaan tulee tavallaan heidän headshottinsa ja tietoiset tavallaan piirtyy, jos sä näet sit heidän kasvojaan. Joo. Näinköhän Imani näkee maailman koko ajan? Mahdollisesti. Voinko mä yrittää ankkuroida itteni tohon ajatukseen? Joo. Mä en tiedä mitä mä heitän. Se on varmaan joko concentration tai perception. Ehkä. Concentration voisi olla semmoinen, kun se on muistamista. 15. Sulla käy tuo ajatus mielessä ja sä hetken ajattelet sitä, mutta sen jälkeen viha sun sisällä syttyy. Joo. Hetkeksi sä unohat sen tilanteen, mutta kun sä katot, niin sä näet jotain saastaa. Mä haluan nähdä sen, nyt kun näin kävi, mä en halua olla kuka tahansa, mä haluan olla se, joka painaa liipasinta. Mä haluan nähdä sen virtuaalisen kautta tämän tilanteen, en mistään sivusta. Joko se, joka ampuu, tai se kantaa käskin. Tavallaan. Joo. Ymmärrämme. Haluatko... No, ei ole minun paikkani sanoa tätä. Tulta. Se jättää hetkeksi, ei ole paikkani, mutta
haluatko, että se loppuu näin nopeasti? Jos ottaisi joku difficult resist torture, että se ei lopu näin nopeasti. Tai sitten silleen, että ei, me kerätään näiden perheet. Ja me otetaan nää katsomaan. No humanitia. Joo. Onneksi sitä tuli hankittua edes vehesin. 5 pistettä humanitia. Nyt jo 10. Mm-hmm. Sä sanot ton ja he nyökkäävät ja sinne kertyy lisää hahmoja. Ja nämä hahmot näkee kun ne mitä heille tehdään. Rikon pitäisi oppia, että joskus kannattaa ottaa vankeja. On ehkä ajatus, mikä päässä kulkee. Onko mahdollista ankkuroida itsensä rikoon? Joo, concentration. Ei. Mahtavaa. Sä sun käy se asia mielessä ja se lisää just, että tän takia varmaan Riko on niin aggressiivinen. Se haluaa välttää tämän. Riko haluaa ottaa sen helpon reitin. Niin. Me ei tehdä mitään puolivillaista. Siis, joo. Ja sä myös mietit ehkä, kun optimisti, tää oli optimistin joku jota hän vääräsi. Teoriassa ehkä Riko tämän takia tekee mitä tekee, jotta ei jäisi ketään jäljelle, joka aiheuttaisi tämmöistä. Mutta Riko on myös tyhmä. Hän päästää kaikki liian helpolla. Vähän niin kuin Imanikin katsoo vaan tätä maailmaa eikä näe sitä oikeaa siinä ympärillä. Ja ne kertyy ja he katsovat läheisiä, he katsovat perheitään. Syylliset katsovat heitä. Mä annan sanattoman merkin. Se on enemmän tahtoa kuin sanoja, että nyt saa aloittaa. Työkalut tekevät työn. Koska näytäkin jotain optimistista, jotain peruuttamatonta. Mä vaan haluan, että ne kokee saman mitä mä koen. Olisikohan optimisti halunnut tätä? Viistoista. Sä mietit, olisiko se halunnut. Ja sit sä mietit, optimisti on etäinen, optimisti on kylmä. Sä muistat optimistin muistiinpanot. Sä tiedät, että optimisti ei ollut lämmin ihminen. Optimisti piti kiinni lapsesta, kun sitä ammuttiin. Kyllä optimisti ymmärtäisi. Tää ei ole se, mitä mulle tulee. Siis aivan loistava. Ja sä mietit tota ja sun mieleen piirtyy se, kun optimisti on pitänyt siellä pelikaapissa, Riko on tulittanut ja siellä on ollut se lapsi, se viaton nuori. Kuinka viaton sekään on voinut olla tässä maailmassa?
Ja perheet lakoaa ja ne on huutanut jotain nämä hahmot. Ja Voinko mä heittää human perceptionia itseeni? Sä voit heittää yleensä joo. Sä voit sanoa mitä haet human perception. Se on ehkä tavallaan, en mä tiedä tilanteen aitoutta, mutta kuinka aitoja tai kuinka korostettuja tämän omat tunteet on. Ehkä vähän sellaista. Ja. Ei. Mä tykkään ne nopat kertoo tarinaa. Kyllä. Ja perheet lakoaa ja ne puhuu jotain. Joo. Saanko me siitä mitään selvää? Kun tilanne kun heidän läheiset on poissa. He puhuu jotain ja mun mielestä näin, ja se oli, että emme me painaneet liipasimesta. En minä. Ei koskaan ollut tarkoitus näin. Me vaan halusimme kostaa. Mutta me emme häntä tappaneet. Mä en pysty ihan suoraan ehkä puhumaan näitä. Tavallaan ehkä huudan omassa siellä huoneessa, mutta en minäkään teitä tappanut. En minäkään painut liipasemasta. Ja sä huudat heille ja se kuulet taas Doiman äänen. Tuommeko heidät sinulle vaarattomina, valmisteltuina? Ei. Minä haluan kohdata heidät vaarallisina, valmiina. Vaan se ehkä tai jotain tällaista mietin vähän niinku vaihtelua siis silleen niinku joku häiritti sen, että Doima puhuu tolleen. Joo. Se niinku häiritti, en mä osaa sanoa mikä. Tavallaan jopa byrokratiahan saattaisi jopa olla. Se sitten. 21. Joo. Business on ollut 23. Susta tuntuu tosi hassulta, että Doima puhuu, kun hän ois... Sun alainen. Niin. Mut... Mut sit sä muistat, että vaikka Doima Detroitissa vaikutti olevan tosi iso tekijä. Se on Arasakassa vaan pieni ratas. Detroit on peräkylä. Todennäköisesti Doima on laitettu sinne enemmän rangaistukseksi. Rangaistus. Syy olla täällä. Mikä oli mun syy olla täällä? Voisi yrittää keskittyä johonkin sellaiseen sitten samalla. Samaan aikaan ehkä kun tilanne siirtyy siihen, että ne on jossain siinä. Joo. Ne hahmot saapuu. Ja sun toive on kohdata heidät niin kuin
vaarallisinta näin. Ei mitenkään valmistu, ei huumattuina tai mitään. Mä oon raivoisin. I'm a golden god. Ja sä oot raivoissa, sä oot kultainen Jumala ja sä annat käskyn. Sun tahto etenee ja tapahtuu. Mitä heille on tapahtunut, kun sä oot viimeistä? When you finish with them. Sä oot hurmuksessa ja näin. Ja sä näet vaan työn jäljen. Työn jälki on karua. Se on varmasti veristä. Jostain syystä se ei vaan satu itteensä. Se on paljon roiskeita. Se on brawlingin jälkeen. Se on tosi ison niinku semmoisen julman ja hyvin niinku viseraalin nyrkein tehdyn taistelun tulosta. Pidän isän vielä rinnuksista viimeisen tyyppiä. Yritän katsoa sen naamaa siinä mun edessä. Ja miten tää kehtaisi tehdä tai antaa käskyn ja kuka se on. Ja sä pidät sitä ja miten hän saat käskyn. Ja hän sanoo, hän kertoo että hän pyysi keräämään ryhmän kasaan, hoitamaan likaisen työn. Voinko heittää business heiton? Sekä. $19. Se kuulostaa hassulta. Mitä ajatuksia se tuo sinulle? Anteeksi, paljon se on? 19. 19, joo. Eli sä saat siitä jonkin sorttisen niin sanotun ajatuksen. Siitä on businessmies. Sydämessään muistaakseni. Tolla heikolla. Joo. Vai? Joo. Zikon hän on järjestänyt asioita. Hän järjestää asioita ja ne palaset, se tieto mitä sä oot saanut, se jotenkin loksahtelee paikoilleen. Se on kerännyt ryhmän tekemään, se on kerännyt Reinin, se on kerännyt muita tekemään työtä. Varmistaa, oliko siitä alkuperäinen, ei Moonshotin, vaan tän... Itse asiassa just Moonshotin se pyörittäjä. Joo, elikkä just tää eka klubi. Joo, just. Niin, ei Dexter, vaan nimenomaan Zeke oli tää toinen. Joo. Zekeä. Zeke tuntuu jotenkin niin pieneltä, merkityksettömältä. Miten sellainen rikkaro? 19 ei varmaan riitä siihen, että se kuulostaa liian oudolta. Että se oikeasti särähtäisi. Sä ehkä jäät pohtimaan sitä asiaa, mutta samaan aikaan se loksauttelee palasia, koska sä palaat siihen. Rein oli siellä. Rein ei ollut näissä, joita sä tapoit, mutta Rein oli siellä. Se tuntuu oudolta itse asiassa, että se oli jäänyt tämän koston välissä, mutta samaan aikaan Rein on vaan työkalu. Niin, että vähän sellainen painako Rein viipasinta. Fiilis tulee siis niinku ehkä, ei jotain mitä ehkä ne suunnittelee, mutta tulee vähän semmoinen fiilis. Siitä on niin pieni tähän tilanteeseen. Ne puhuu perheestä. Porukasta. Nää 5. Ne lyö jonkun päätä pöydän kulmaa siinä, ketä ne pidän riveleistä. Joo.
Ja sä lyöt sitä, sulla tulee muistikuvia. Ai niin, toi Optimistin ystävät, he puhuu Optimistin historiasta, jostain tulipallosta, joku perhe piti pelastaa. Oliko White Light? Joku. Ei sille, että sillä olisi väliä, mutta... Concentration. Joo. 16. Miksi Reino tän... Reini ei ole tässä. Ei. Ren varmaan auttais minua. Vois mulla tulla sellainen fiilis. Ei. Mä oon nyt vihainen Reini myös. Siis joo. Ja sä et edes tunne sitä ihmistä. Jotenkin niin kuin koko tää juttu on etäännyttänyt. Kaikki mikä teillä on ollut on kadonnut. Katoaa tää tavallaan vihan sekaa. Sulla tulee semmosia kaukaisia kaikkuja. Mut hetkeen mehän puhuttiin Reinikaan näin, mutta... Vielä yhden pitää maksaa. Mä varmaan käännän mun tahdon siihen suuntaan. Missä on Siik? Se on toinen juttu, mihin mä kerään ylösin. Joo. Ja sä pohdit sitä, sä ohjaat sun tahtoa siihen suuntaan, sä annat käskyjä ja ryhmä ilmoittaa. Me löysimme heidät. Mä haluan, että ne tuodaan mun luokse, että mä pystyn kuulustelemaan niitä. Me teemme näin. Huomioon ottaen heidän uhkatasonsa joudumme hieman pehmittämään, että saamme heidät varmasti mukaan. Itse asiassa mä haluan olla siellä, kun mistä ikinä niitä yritetäänkään hakea. Mä haluan olla itse sen tilassa fyysisesti. Joo. Sä sanot tän, suljet puhelimen ja sä lähdet ovesta ulos. Ja sä kuljet käytävää. Judah, sua oikeesti tarvitaan tuolla. Mä siis ymmärrän, mitä sä käyt läpi, mutta et sä voi jättää tätä kaikkea. Mä oon ollut viimeksi Judahille. Joka päivä. Viimeksi puhun Netrunnerista. Eikö sun pitää olla vielä... Missä sun pitikään olla? Etsimässä jotain. Concentration tai muuta. 17. Joo. Concentration 17. Jos se olisi mitä tahansa muuta, niin korkeampi. Joo. Sun tulee toi. Ja sä suutut Judahille. Eikö sun pitäisi olla etsimässä jotain? Eikö sun olisi pitänyt hoitaa tää? Backhändää sitä siinä. Sä lyöt sitä. Judah kaatuu vähän kauhuissaan, mutta kerää itsensä nopeasti. Tee työkalu. Minä ymmärrän. Sä kävelet käytävä eteenpäin. Mutta teetkö sinä työsi? Vai annatko tämän kaiken romahtaa? Minä teen mitä minun täytyy tehdä. Mä jättää pois. Sä kuljet eteenpäin ja There are no better rolls. Mä sanoisin, että heitäpä face downing.
Jos mulla on repit, niin se on... Oliks face downi kuuli? Joo, kuuli plus reppi. 19. Sä kuljet sinne ja sulle tulee sun alaisia. Ne yrittää sanoa sulle, mutta sä kävelet raivoissasi. Sä läinit heitä ympäriinsä. Ja sä oot jo pääsemässä sun aaveille, kun ryhmä kasvottomia sotilaita taltuttaa sut ja painaa sun ainetta. Sun viha lievenee. Sä koet, sun pitää jotenkin löytää tapa yhdistää nämä kaksi maailmaa. Sä oot jo saamassa ne. Ne on jo tähtäimessä. Ehkä sä voit vielä pitää nämä maailmat yhdessä. Miten pidetään maailmoja yhdessä? Ja... Dawn on se, mikä kulkee näitten niin kuin Hammondin ja Ibon välissä tilanteen pakosta. Pystyn käyttämään sitä jotenkin hyödyksi tässä. Joo. Heitä personal crew. Tää on enemmän kuin ulkoinen laittanta. Tää on se persona, jonka sä luot. 22. Ei kun 5, 23. Sä havahdut, sä oot taas sen pöydän takana. Mutta susta tuntuu, että sulla on molemmat maailmat nyt käsissäsi. Sä odotat tietoa. Tämä maailma on toisessa kädessä ja toisessa kädessä on kosto. Ja kun sä katot sivulle, sä vannoit itsellesi, että sä et päästä kostoa unohtumaan. Sä et päästä syyllisiä unohtumaan. Ja kun sä katsot, niin sun työhuoneen seinällä on aktivoituna relikkihologrammit syyllisistä tästä perheestä. Ja tilaa on vielä lisää. Näetkö mä Zeekin ja Reinin myös siinä? Et näe vielä, mutta heille on varattu paikka. Selvä. Zeekille, Reinille ja sille kolmannelle, joka siellä oli. Kuka se kolmas on voinut olla? No, mä saan tietää sen, kunhan mä saan käteni, sormeni Zeekin ja Reinin kurppien ympärillä. Sä ajattelet tätä ja sun holopuhelin soi. Se on nyt pöydällä. Se on nyt taas fyysinen. Se on fyysinen. Se on eri puhelin. Sä et pysty käyttämään sun sisäistä, et tällaiseen. Mä lähdin kurkottaa se. Onko mulla aavistus jo heti, ennen kuin mä vastaan? Ennen kuin mä katon kuka soittaa, että mä tiesin kuka soittaa ja minkä takia. Sä tiedät, se on sun tiimi. Se on sun ratkaisu. Tuntuuko se oikealta? Sä oot odottanut tätä. Sä aluksi ajattelit, niin kuin sä sanoit, sinä et painanut liipasimesta. Sä ajattelit, että se riittäisi. Mutta se, joka painoi liipasimesta, sä haluat kostaa myös hälle. Ei. Vaikka hän ei ollut se tahto, hän teki sen teon.
en edes vaivaudu vastaan, mä tiedän, että ne kuulee, että mä vastaan. Mun tahto kertoo niille, että mä haluan kuulla tuloksia. Sun tahto kertoo sen. Ja heitä tai toi concentration. 6. Sä härin tuskin sä oot pidetty itses kasassa, koska sä odotat. Mut sieltä vastaa ylimielisin ja ärsyttävin ääni, minkä sä voisit kuvitella. Voi kurki. Mitä asmi? Se on varmaan ylimielisen ääni. Sä kuulet kurjen äänen. Ja se sano. Luulit sä oikeesti, että tällainen riittäis? Et sä tiedä, ketä me ollaan? Se pistää leikiksi tän asian, jonka takia sä oot ollut melkein valmis romahduttamaan koko maailman. Miten sä kehtaat puhua mulle noin? Nyt. Noin. Kuule jätkä, sä vähän oot niinku aliarvioinut tän homman, etkä sä tiedä minkä kanssa sä oot tekemisissä. Ensi kerralla sun parempi tietää, kuka on se prioriteetti. Ja se lyö luurin korvaan. Ah. Kuka on se prioriteetti? Ja voit heittää valitsemaasi skillinoppaa tämmöisen tilanteeseen. Se olisi varmaan... Tää on niin huono heitto, on niin huono heittää taktiksia. Mm-hmm. Mutta se olisi tavallaan niin sopiva. Joo. Teekö taktiksi? Joo. Vittu kurki, vituttaa mua nyt niin paljon. Itse asiassa tää on niin osuvaa. 10. Sä yrität lähestyä, sä haluaisit miettiä tämän asian kunnolla näin. Miksi Zodiac tulee aina tielle? Joka kerta, kun mä keskityn siihen, se häiritsee mua. Se on joka kerta häirinnyt, kun mä haluan ratkaista tämän optimistin, tämän viimeisen asian optimistin suhteen. Vittu. Sä... Mä avaan puhelimen huutaakseni, että kuka sulta olisi sulkeeksi puhelin mulle, mut se ei varmaan vastaa enää kurki. Ei. Onko se joku kasvaton? Onko se jotain sielutonta vai onko se jotain joku tuttu? Kuka siellä voisi olla? Tässä kaupungissa on niin vähän henkilöitä. Varmaan haluaisin, että sen vasta kuka tahansa muu, mutta jos mä oletan, että sieltä vastaa joku oma hyvänen, ärsyttävä, niin sieltä varmaan vastaa joku oma hyvänen ja ärsyttävä, mutta joku voisi olla hyödyllinen. Joku, jota saisi kuvaa ja tietoa. Sieltä voisi vastaa prinssi. No moro moro! Mikä sallii mulle tän kunnian tällä kertaa?
No prinssillä on kunnia kertoa mulle, että mitä niille kuuluu, mikä on tää tilanne. Onko se saatu kiinni? Mitä se sun tietää? No, ne on hold up. Mutta mä oon kerännyt tiimin. Ja me ollaan odotettu. Yksi niistä on yksin. Se on haavoittuvainen. Sitä kautta me saadaan muut. Tehkää niin. Kyllä. Ja hän sanoo sulle nimen. Kuka on yksin? Kuka on haavoittuvainen? Näistä. Se ei voi olla se, ketä mä en tiedä. Siik on yksin. Siik on yksin. Siik aina luuli, että siinä oli ihmisiä, mutta sen lähelle päästiin niin helposti. Siinä on pakko olla se haavoittuvainen. Sä näet sen. Ja Prince sanoo, merkkä. Sä odotat. Sä näet vielä. Ja sä tiedät, että jokainen näistä relikkipaikoista täyttyy. Mutta sä oot keskittynyt Siikkiin. Hän olisi se ensimmäinen. Sit sä alat saamaan videokuvaa. Katu. Pakettiauto. Siik kävelemässä sinne. Pakettiauto hälyttää noit hälyttimiä. Tiimi on kasassa. Ensimmäinen syöksyy. Lyö sitä isolla aseella kurkkuun. Kuuluu kun se korisee. Se silti taistelee. Miten Siik muka voisi taistella? Toinen hyökkää. Se pistää kädet Siikin rintaan. Siik alkaa hidastumaan, mutta vielä pysyttelee pystyssä. Ja tää näkökulmakamera, se syöksyy viereen. Se nappaa siitä kiinni. Siikin rastat ja sen suuri musta keho on sen käsissä. Ei mitään henkilökohtaista, vaan bisnestä. Tai no, ehkä vähän henkilökohtaista. Tää hahmo sanoo ennen kuin optimisti valahtaa elottomaksi hänen kuristusotteessaan. Decus Humanitilus. Joo. Ehkä mulla oli tästä etiäinen. Mut nyt hyvin teiken hetki varmaan. Joo. Se tunne, sulla on viha sitä kohtaan, sulla on viha sitä optimistia kohtaan. Se ja kaikki sen kaverit saa kärsiä. Se ja ne, jotka oli siellä paikalla, ne kaikki kolme. Ja se vittun ylimielinen, joka vastasi siihen puhelimeen. Vittu ne kaikki. Ne kaikki tulee tohon sun seinälle. Sä tiedät, että se viha oikein palaa ja se silmät sumenee. Ja on tyhjyys. Hetki kestää pitkän aikaa. Kunnes sä havahdut. On jotenkin sumunen olo. Sä oot huolissa sun lähimmäisestä. Tän marmoripöydän takaa sä kuitenkin tunnet ittees vahvaksi. Biotekniikan logo seinällä. Tuo puu, joka kasvaa, jonka juuret pitää tätä maailmaa kasassa. Niin kuin se on aina ollut biotekniikan logo. Se oli eilen, se on tänään, se on huomenna. Sä saat puhelun. Sun poika on kuollut. Mitä? No. Mitä on tapahtunut? Kuka tän teki? Se oli tosi... me yritettiin kaikkemme, mutta hän menehtyi ennen kuin Traumateam kerkesi paikalle. Yrititte kaikkenne?
yrititte kaikkenne. Te ette tehnyt kaikkeanne. Mutta sinä sanoit, että vain yksi on suojelija. Sanoit, että pojan pitää oppia seisomaan omilla jaloillaan. Mä yritin. Ota selville, kuka tän teki. Ne saa maksaa. Ja mä heitän puhelimen pöydälle silleen, että se särähtää rikki. Lennähtää toiselle puolelle katoa jonnekin sinne. Ja sä heität sen, sä katsot biotekniikan logoa. Heitä deduction. 19. Sen ei pitäisi olla biotekniikan logo. Eikö se puu oo kirsi? Holopuhelin soi. Me löydettiin ne. Se oli perhe. He saavat sen perheen käsiinsä. Meidän pitää ottaa viesti. Heidän silmiensä edessä läheiset katoavat, mutta poika ja hänen isänsä jäävät. Sä huomaat sanovas, minä hoidan heidät itse. Sä näet sun käsien jäljen. Veriset ruhot, heistä on tehty. Sun vallan, sä oot käyttänyt sun valtaa. Ja heidän elimiään pakataan, mutta heidän hermostonsa tulevat jäämään muistoksi toimistosi seinällä olevaan akvaarioon. Mutta he eivät painaneet liipasinta. Joku muu paino liipasinta ja mun pitää selvittää kuka sen teki. Ei, ne saa selvittää kuka sen teki. Ryhmä lähtee liikkeelle. Puhelu. Maailman ärsyttävin ääni. Ja silloin sä kuulet kurjan äänen. Mutta Kurki oli sun kanssa silloin samassa tilassa. Kun sä muistat, näet kuvan siitä, kuinka viaton lapsi kuolee. Sinä itse olet sen huoneen reunassa. Ja kuka avaa silmänsä reidän sen alta? Onko se Dawn? Onko se Ebonin oire? Onko se Amondi? Vai joku muu? Meidän ykkösellä, että se on Amondi. Ykkösellä se on Ebony, kakkosen ja kolmosella se on Amondi, nelosella ja vitosella on Dawn ja kutosella se on jotain ihan muuta. Jotain muuta avaa silmänsä. Jokin muu avaa silmänsä. Itse asiassa varmaan savannikotka. Savannikotka avaa silmänsä. Ja ympärillä on metallia ja ruostetta.